Danielan aiheena on, että Jeesus eheyttää ja parantaa. Ja kun me tullaan uskoon, niin silloin se henki, meidän henki, syntyy uudestaan. Ja Jumalan elämä virtaa siinä meidän henkeä. Pyhä henki tulee asumaan meidän henkeä. Mutta meidän sielu ja ruumis ei synny uudestaan. Sieluhan on se meidän tahto ja tunteet ja omaa tunto, mielenmaailma. Se ei synny uudesti, kun me tullaan uskoon, vaan se tarvii parantumista. No, en oikeastaan tiedä. Kiitos. Meidän sielu tarvitsee parantumista, niin kuin ruumiskin tarvitsee parantumista. Mutta se parantuminen vie aikaa. Se ei tapahdu hetkessä. Uudesti syntyminen tapahtuu hetkessä, mutta sielun eheytyminen ei tapahdu hetkessä. Vaan se voi olla paljonkin kolhuja saanut, iskuja saanut, se meidän sielun maailma jo ennen uskoon tuloa. Ja vielä senkin jälkeen totta kai niitä iskuja ja tulee tässä vajavaisuuksia ja synnin maailmassa, kun eletään. Ja ne haavat tarvitsee parantumista. Ja varsinkin jos on haavoitettu jo lapsuudessa väärin, ne haavat saattaa olla tosi syvällä. Ja vaikka on sellainen sanonta, että aika parantaa haavat, mutta ei pelkkä aika kuitenkaan riitä, vaan siihen tarvitaan myös sellaista pyhää henkeä ja sitä, että Jumala saa hoitaa niitä meidän haavoja. Aika saa sen aikaiseksi, että me voidaan painaa ne kivut ja ne ongelmat sinne jonnekin syvälle. Ja ne on siellä piilossa, aivan kuin niitä ei olisikaan. Mutta kuitenkin ne sieltä vaikuttaa koko ajan meidän elämään. Tahdotaan me sitä tai ei. Ja se, mitä mä eilenkin jo mainitsin, niin semmoinen hylkäämisen kokemus, niin se on yksi semmoinen hyvin syvästi haavoittava asia. Varsinkin jos se tapahtuu lapsuudessa. Voi olla koulukiusaamista, kaverit hylkää, työntää sivuun, tai voi olla, että kodissa on tavalla tai toisella hylätty tai mitään töitä. Tai ei ole ollut oikein toivottu lapsi tai voi olla, että vanhemmille ei ole ollut aikaa eikä voimia itsellään lapsille tarjota sitä, mitä hän olisi tarvinnut. Tai voi olla alkoholismia tai muita ongelmia kodissa, ja silloin tulee se hylkäämisen haava ja kokemus. Niin kuin mulle tuli, kun olin liian kauan joudun olemaan erossa vanhemmista, niin kun mut annettiin tänin perheeseen siksi aikaa, kun vanhemmat rakensivat uutta taloa. Ja siitä tuli sellainen syvä hylkäämisen kokemus ja haava, vaikka vanhemmat ei tarkoittanut hylätä, mutta se oli pienelle lapselle hylkäämisen kokemus. Ja siitä tuli sellainen syvä kipu mulle, joka oli aina vaan siellä. Tuli 16-vuotiaana uskoon, niin se kipu ei lähtenyt. Ja mä ihmettelin, että mikä se kipu on, että mikä mulla oikein on. Ja tämmöinen hylkäämisen haava, niin se aiheuttaa myös monenlaisia asioita. Voi tulla silloin, kun on oikein rikkinä, niin silloin on vähän niin kuin menettänyt tulevaisuuden ja toivon. Jos semmoista hyvää näköalaa eteenpäin ja on semmoinen näköalattomuus ja semmoista ulkopuolisuuden tunnetta, vetäytymistä, sitä vetäytymistä omien suojelumuurien taakse. Ja samalla joutuu semmoisen yksinäisyyteen, kun eristäytyy muista ihmisistä. Heikkoa itsetuntoa ja monenlaisia ongelmia, tämmöinen rikkinäisyys tuo tunnessaan. Ja se voi vääristää koko identiteetin. Siitä identiteetistä mä haluaisin tänään vähän sanoa, koska se on niin tärkeä asia, että minkälainen identiteetti meillä on, mitä me ajatellaan itsestämme. Mitä me ajatellaan itsestämme, niin sellaisia me ollaan. Se identiteetti voi olla hyvin vääristynyt ja valheelle, niin kuin mulla oli. Kun oli heikko itsetunto ja sellainen arka ja vetäytyvä ja kaikkea sellaista, niin oli hyvin, hyvin heikko itsetunto. Ja mä olin niin kuin jotenkin, niin kuin, mä koin, että mun niin kuin kaikki antennit oli niin kuin vioitettu kuuntelemaan sitä vihollisen valhetta, että mä en ole mitään, mä oon arvoton ja mä oon epäonnistunut ja mä oon vaan masentunut melankoolikko ja kaikkea sellaista. Se,
se minäkuva oli sellainen, ja mä myös elin siitä identiteetistä käsin. Ja koko elämä oli sitten myös sen mukaista. Mutta sitten kun Jumala pääsi alkamaan parantamaan mua ja eheyttämään ja viemään siitä omasta ahtaudesta avaralle, kun mä sitä Jumalalta pyysin, niin Jumala alkoi viemään niin pienin askelin siitä ulos. Vähitellen alkoi se ymmärrys avautua ja Jumala puhui, että se on hylkäämme, joka mua vaivaa. Joku esilukoja näki semmoisen kuun, joka oli veräisty juurineen irti maasta. Ja mun kohdalla, ja se kuvasi sitä hylkäämistä. Ja vähitellen Jumala alkoi niin avata sitä, että mikä oli se kipu, ja hän alkoi parantaa. Ja yksi tärkeä semmoinen, että voi parantua, että voi eheytyä, on se, että myös se minäkuva muuttuu oikeaksi ja totuudenmukaiseksi. Kun mä olin ajatellut itsestäni ihan virheellisesti, että mä olin vain epäonnistuja, mä olen arvoton ja kaikkea sellaista, niin se oli valheellinen minäkuva. Sehän oli valheellinen ajatus. Mä elin itse asiassa valheessa. Kun totuus löytyy täältä sanasta. Se meidän arvo löytyy täältä sanasta. Mitä Jumala sanoo sanassa meistä. Me ollaan armosta pelastettuja ja me ollaan rakastettuja. Me ollaan Jumalan kutsuttuja. Me ollaan Jumalan pyhiä. Ja me ollaan jo Jumalan luomistekona arvokkaita. Jokainen. Olipa meidän elämässä sitten taustalla ihan mitä hyvänsä. Ja kun Jumala pääsi muuttamaan tätä mun minäkuvaa itsestä, niin se toi jo paljon muutosta ja sellaista parantumista ja eheytymistä. Ja mä aloin niin tietoisesti ottaa vastaan semmoista totuudellista kuvaa itsestäni ja hylätä niin sen valheellisen kuvan. Mutta se ei ole todellakaan hetkessä. Tämä niin parantuminen, niin se on sellainen prosessi, joka vie aikaa ja menee eteenpäin niin askel askeleelta. Ja siinäkin on niin Jumalan viisaus, että se kaikki ei tapahdu yhdessä rysäyksessä. Koska ei me pystyttäisi semmoista niin kuin ottamaan vastaan eikä niin kuin omistamaan itsellemme sitä uutta identiteettiä, uudenlaista olemusta, jos me saataisiin kaikki kerralla. Ja jossain vaiheessa, kun se mun parantuminen tapahtui niin hitaasti, niin mä niin kuin sitä Jumalalta kyselin, että eikö tämä voisi tapahtua vähän nopeammin, miksi näin hitaasti. Mä olisin halunnut parantua nopeammin, saada nopeammin sitä eheytymistä, mutta Jumala puhui mulle taas sanasta. Täältä löytyy niitä hyviä juttuja. Ja mä olin lukemassa täältä toisen Mooseksen kirjan luvussa 23. Ja täältä Jumala nosti mulle tämmöisen kohdan, missä hän puhui Israelin kansalle. Ja kun hän niin valmisti sitä kansaa valottamaan sitä luvattua maata, jonka Jumala ei luvannut heille, mutta heidän piti mennä ja valottaa se. Ja tämä meidän parantuneen eheytyminen on semmoista maanvaltausta, että me valloitetaan se meidän meille kuuluva maa ja se tontti, tavallaan se meidän tontti, se mitä Jumala on meille niin varannut, niin vihollinen aina varastaa, niin kuin Raamattu sanoi, että vihollinen varastaa ja tappaa ja tuhoaa. Ja se vie kaikkein arvokkaimman aina ensimmäiseksi, se vie meitä ilon ja rauhan ja kaiken hyvinvoinnin ja sen, mitä Jumala on meille tarkoittanut. Ja se meidän niin kuin se alue, jonka Jumala on meille varannut, niin se niin kuin kapenee. Vihollinen varastaa siitä meiltä alueita, niin kuin ollaan peräännytty jonnekin sinne. Ja niin kuin hallinnoidaan vaan pientä aluetta siitä, mitä Jumala on meille tarkoittanut. Niin Jumala puhui mulle täällä toinen Mooseksen kirja 23. Luku 23 ja 29. Jumala sanoi kansallensa, että minä en kuitenkaan karkota heitä sinun edeltäsi yhdessä vuodessa. Eli niitä vihollisia, jotka asusti sitä maata parhaillaan. Ettei maa autioituisi ja etteivät villieläimet kävisi sinulle liian lukuisiksi. Vähällä minä karkotan heidät sinun edeltäsi, kunnes olet tullut kyllin lukuisaksi ottaaksesi maan haltuusi. Tässä on Jumalan viisaus, että hän antaa
vähän vähältä meille lisää vapautta. Ja me saadaan vähän vähältä valottaa sitä oman sydämen maaperää, jotta me pystytään ottamaan haltuumme se, mikä on jo valvottu. Koska vihollinen koko ajan pyrkii varastamaan se, mitä me ollaan saatu. Meidän täytyy ottaa se haltuun ja pistää siihen lippu, että tämä on vallattu ja tämä on nyt mun, ja tätä ei kukaan muuta enää vie. Ja se alue, minkä Jumala on meille säätänyt itse kullekin, niin seuraava jae 31 hän sanoi kansalle, että minä säädän alueesi ulottumaan Kaislanmerestä filistealaisten mereen ja autiomaasta Eufrat-virtaan asti. Minä annan maan asukkaat valtaansa ja sinä karkotat heidät edeltäsi. Meidän tontilla, meidän sydämen puutarhassa voi olla sellaisia asukkaita, jotka ei sinne kuulu, jotka pitää sieltä karkottaa. Niin kuin tässä 32 jakeessa Jumala sanoi, että älä tee liittoa heidän ja heidän jumaliensa kanssa. He eivät saa jäädä asumaan sinun maasi, etteivät he saattaisi sinua tekemään syntiä minua vastaan. Jos sinä palvelet heidän jumaliaan, niistä tulee sinulle ansa. Siellä voi olla siellä meidän tontilla sellaisia asukkaita, että siellä voi olla anteeksiantamattomuutta, siellä voi olla vihaa ja katkeruutta, siellä voi olla kateutta ja syyttämistä, tuomitsemista. Monenlaisia tämmöisiä asioita, joille niin kuin se rikkinäisyys on tavallaan avannut oven. Kun me ollaan rikkinäisiä, särjettyjä ja me ollaan heikoilla ja tuntuu, että muilla menee hyvin, mutta itsellä on vaikeaa, niin se niin kuin luo niin kuin semmoisen astinlaudan vihollisille ja tämmöisille erilaisille synneille. Ja ne on semmoisia vääriä asukkaita, jotka pitää kaupoittaa sieltä meidän tontilta ja sydämen maanperästä. Ja nehän karkotetaan tekemällä parannus niistä asioista. Sillä lailla tunnustaa Jumalan edessä, että joo, tämmöistä mun elämässä on. Anna anteeksi Herra ja anna voima ja anna vapaus. Koska Jeesus on se, joka vapauttaa. Ei me niitä itse voiteta, niin kuin täällä luvatussa maassa oli jättiläisiäkin. Israelaiset kohtas jättiläisiä, eikä niillä ollut voimaa niitä itse voittaa. Mutta Jumalan avulla ne voitti ne. Ja nämä meidän elämän jättiläiset, ne on myös semmoisia, ettei niitä omassa voimassa voita. Mut Jeesuksella on se voima. Ja hän rakastaa meitä. Ja hän haluaa viedä meidät voittoon kaikista tällaisista. Ja se, miksi se on niin tarpeen semmoiset kuulumattomat asukkaat sieltä karkottaa, niin ne on esteenä meidän parantumiselle. Et jos mä pidän oikeutena, niin syyttää toisia, syyttää yhteiskuntaa tai seurakuntaa, tai pastoria, tai jotain läheistä, ketä hyvänsä omista ongelmista, niin silloin ei muutosta tule omaan elämään. Silloin Herra ei pääse muuttamaan meidän elämää tekemään sitä parantavaa työtänsä. Niin siksi meidän täytyy myös ottaa vastuun siitä ja myöntää, että joo Herra, että minussa on näitä asioita, ja nähdä se totuus omasta itsestä, ja niin kuin myöntää se Jumalan edessä, ja pyytää anteeksi ja pyytää vapautta. Ja silloin Herra kasvattaa umpeen niitä haavoja. Mä luen täältä sen ihanan jakeen, mikä on tuolla Jeremiassa. Jeremia 30 ja 17, kun Herra lupasi kasvattaa kansansa haavat umpeen, ja mekin ollaan tänä päivänä hänen kansansa. Jeremia 37, Herra sanoi, että mutta sinun haavasi minä kasvatan umpeen. Minä parannan sinun vammasi, sanoi Herra, koska sinua Sion kutsutaan hylätyksi sellaiseksi, jota kukaan ei kaipaa. Ja toinen käännös on, josta kukaan ei välitä. Tämä on Raamattu kansalle käännös, mitä minä nyt käytän. Herra itse lupaa kasvattaa ne haavat umpeen. Meidän tulee vaan suostua yhteistyöhön Jumalan kanssa. Se on se meidän osuus. Suostua yhteistyöhön Jumalan kanssa, Pyhän Hengen kanssa. Ja antaa hänen palvella meitä. Pyhä Henki haluaa palvella meitä. Ja varsinkin näissä eheytymisen asioissa se on Pyhä Henki, joka meitä palvelee, joka hoitaa.
Me muistetaan se tilanne, kun Jeesus oli siellä viimeisellä aterialla opetuslastensa kanssa. Ja hän halusi, Jeesus halusi palvella niitä opetuslapsia pesemällä heidän jalkansa. Ja Pietari ensin niin torjuu sen, että hän ei halunnut tulla Jeesuksen palvelemaksi. Ehkä siellä oli jotakin ylpeyttä ja sellaista, että no ei, minua nyt Jeesus sentään palvele. Mikä se sitten olikaan se este Pietarille, en tiedä. Mutta kun Jeesus sanoi, että jos minä en pesä sun jalkoja, niin sulle ei ole osuutta minun kanssa. Silloin Pietari ymmärsi, että joo, kyllä on otettava vastaan Jeesuksen palvelu, että hän palvelee minua. Ja niin mekin tarvitaan sitä, että Jeesus saa palvella meitä. Jeesus saa puhdistaa meidän jalat, puhdistaa meidän kädet, jotta meillä on osuus Jeesuksessa. Ja Jumala on luonut palkita ne, jotka häntä etsii. Toisaalta se on myös semmoista Jumalan etsimistä. Mä olen niin kaiken aikaa, oman prosessin aikana niin rukoillut ja pyytänyt, että Herra, tee lisää minussa. Anna lisää, mä haluan lisää parantumista, lisää eheytymistä. Mä haluan täyden parantumista ja täyden eheytymistä. Ja Jumala koko ajan tekee lisää. Ja se on ihana sitten, kun katsoo vähän taaksepäin, muutaman vuoden taaksepäin ja huomaa, että kuinka paljon muutosta tapahtuu. Ja sitten jossain tilanteessa, kun on vastaavallainen tilanne kuin joskus aikaisemmin, huomaa, että hei, mähän reagoinkin eri tavalla, mä koin eri tavalla tämän tilanteen kuin ennen. Sitten ne onkin ne monet vaikeudet taas poissa. Ja varsinkin sosiaalisissa kontakteissa sen huomaa, kun silloin kun oli hyvin rikkinäinen ja semmoinen vetäytyvä, niin oli vaikea olla ihmisten kanssa ja se oli väsyttävä olla ihmisten kanssa. Mutta kun Jumala on saanut parantaa, niin nyt pääsee nauttimaan ihmisten kanssa olemisesta ja pääsee iloitsemaan siitä. Ja sitä Herra haluaa, että me saadaan elää niin sitä täyttä elämää, mihin hän on meidät tarkoittanut. Kun vihollinen on varastanut meiltä, niin me eletään silleen kapeasti, kun Jumala on tarkoittanut elämään koko sillä kapasiteetilla, koko sitä meidän tonttia, minkä Jumala on meille varannut. Ja mitä enemmän Jumala pääsee meissä niin kuin tekemään sitä parantavaa työtä, niin silloin meistä tulee niitä ihmisiä, joiksi Jumala on meidät luonut. Se Jumalan alkuperäinen luomus meissä pääsee niin kuin kukoistukseen. Ja me päästään niitä kipuja kärsimästä, niin kuin Jorma edellytti sieltä Jabesista, joka pyysi, että Jumalalta, että hän pääsisi kipuja kärsimästä. Herra haluaa parantaa meidän niistä sisäisistä kivuista ja lukoista, jotka rajoittaa meidän elämää. Ja Herra luo myös uutta. Jos meidän lapsuudessa on ollut, niin kuin minunkin kotona oli hyvin semmoista tunneköyhää, että tunteita ei ilmastu, ei halattu, ei pidetty hyvänä, ei annettu myönteistä palautetta ja näin, niin se tunne-elämä myös jää kehittymättä. Ja jotenkin minusta on ihanaa se, että Herralle on kaikki mahdollista. Hän luo uutta myös meidän tunne-elämässä. Niin kuin Raamattu sanoo, että hän kutsuu olemattomat niin kuin ne olisivat. Ihan niin kuin hän loi koko maailman olemattomasta tyhjästä. Hän pystyy kutsumaan olemattomat myös meidän sisäisessä maailmassa ja siellä sielumaailmassa. Sekin, mikä on jäänyt kehittymättä lapsena. Niin Jumala pystyy tuomaan uutta. Vielä ihan aikuisuudessa. Se ei niin katso ikää ollenkaan. Jumala pystyy tekemään, parantamaan ja tehtämään ja antamaan uutta. Se ei ole niin iästä riippuvaista. Ja vielä sydämen asenteesta, se vaikuttaa niin paljon. Meidän sydän voi olla harjaantunut monenlaisiin asioihin. Pietarin kirjassa puhutaan ihmisistä, joiden sydän on harjaantunut ahneuteen. Sydän voi harjaantua monenlaisiin asioihin. Niin kuin mun sydän oli harjaantunut niihin sellaisiin valheellisiin ajatuksiin itsestä. Ja siitä joutuu niin kuin tavallaan oppimaan pois niistä vääristä ajatusmalleista ja sellaisista asennelukoista. Ja ottamaan vastaan Jumalalta sitä totuutta ja oppia uudenlaiseen niin kuin ajatteluun ja asenteisiin.
ja monesti meillä on niin kuin vaikeutena vastaanottaa Jumalalta sekä sisäistä että ulkonaista terveyttä. Mutta tekisi mieli tähän vielä kertoa sitä niin kuin fyysisestä parantumisesta, jota Jumala on antanut mulle, koska näin kun ihminen on kokonaisuus ja nämä myös liittyy toisiinsa. Jumala on tarkoittanut niin kuin meille niin kuin koko ihmiselle sen parantumisen, niin että henki, sielu ja ruumis meissä voi hyvin. Mulla on ollut keliakia ja Jumala on parantunut siitä. Mä olin 14 vuotta ruokavaliolla ja varmaan se on ollut lapsesta asti se sairaus, mutta se todettiin vasta myöhemmin, koska se oli oireettomana. Ja olin sitten 14 vuotta tosiaan ollut jo sillä ruokavaliolla ja muuta parannuskeinoahan siihen ei olekaan, kun muuten niitä ruokavaliot. Mutta sitten Jumala puhui jossakin vaiheessa, että ala puhumaan itsellesi parantumista. Hän haluaa parantaa. Ja mä ymmärsin, että nyt Jumala tarkoittaa sitä keliakiaa. Ja mä ymmärsin, että nyt Jumala puhuu mulle tässä ja mä niin kuin tartun siihen sanaan. Ja mä tiesin, mitä se tarkoittaa puhua itselleen terveyttä, koska mä olin aikaisemmin jo parantunut selkävaivasta. Ja se, mistä se ymmärrys oli mulle tullut, niin yhtenä keväänä meidän seurakunnassa vieraili kolme eri puhujaa ihan toisistaan tietämättä. Ja jokainen heistä opetti tätä samaa asiaa, että puhua itselleen terveyttä Jumalan sanasta. He olivat parantuneet itse sillä tavalla ja tietysti rukoilleen ja pyytäen Jumalalta sitä terveyttä myös. He olivat julistaneet Jumalan sanan lupauksia. Kun sana sanoi, että Jeesus kantoi ristillä kaikki meidän synnit, kaikki meidän sairaudet. Ja mä uskon, että Jumala oli myös antanut mulle sen halun parantua. Mulla oli voimakas tarve, mä halusin parantua siitä keliakiasta. Kun Jorma pahto puisleipää pahtimassa ja tuli hyvä tuoksu, että no, mä haluan parantua, mä haluan syödä kaikkea. Että mä haluan saada sen parantumisen. Ja mä aloin noudattaa sitä Jumalan sanan ohjetta ja mä kokosin itselleni vielä tämmöiseen A4:een semmoisia Jumalan sanan kohtia. Niitähän on paljon Raamatussa, mutta tähän nyt vain kymmenkunta, missä puhutaan parantumisesta. Muun muassa ensimmäinen Pietarin kirja 2:24. Kristus itse kantoi meidän syntimme ruumissaan ristin puulle, että me synnille kuolleina eläisimme vanhurskaudelle. Hänen haavojensa kautta teidät on parannettu. Ja Jesaja 53 lupaa, että rangaistus oli hänen päällään, että meillä olisi rauha ja hänen haaveensa kautta meidät on parannettu. Ja Matteus 8 siellä kerrotaan, kuinka Jeesus palasi sairaita, jotta kävisi toteen tämän profeetta Jesajan kautta puhuttu sana. Hän otti päälle meidän sairautemme ja kantoi meidän tautimme. Ja näitä Raamatun jakeita mä luin päivittäin aamuisin niin kuin ääneen, julistin sitä Jumalan sanan totuutta. Jumala loi koko maailman sanallaan. Hän puhui ja tapahtui niin. Ja Jumalan sanassa on voima tänäkin päivänä. Varsinkin äänen lausutussa sanassa on voima. Ja mä julistin tätä näitä Raamatun totuuksia itselleni ja henkivalloille ja Jumalalle kiittää näistä totuuksista ja rukoilin. Ja sitten mulla oli pyyntö myös Jumalalle, että he eivät tee minut kykeneväksi vastaanottamaan terveys. Koska mun puolesta oli monesti rukoiltu, että mä en osaa vastaanottaa sitä terveyttä uskolla. Ja mä luulen, että se on monesti meidän vaikeus, se vastaanottaminen. Jumala antaisi, mutta meillä ei ole niin kuin sitä vastaanottaa. Ja mä rukoilin, että tee sinä minut kykeneväksi, en mä muuten voi. Ja sitten mä pyysin vielä Herralta, että ilmoita mulle sitten selvästi, että milloin mä voin jättää ruokavalion pois, koska en mä muuten tiedä sitä. Ja siinä meni muutama kuukausi, mä jatkoin sinnikkäästi tätä rukousta ja sanan totuuksen julistamista. Ja sitten Pirkko Vesalaava vieraili siellä meidän siellä Kolaressa lähiseudulla. Ja me mentiin sinne tilaisuuteen ja siinä lopussa, kun Pirkko siunasi sitten jokaista, ketkä halusi, niin Pirkon kautta tuli mulle sana, että kaikki mitä maa kasvaa on syötäväksi kelpaa. Ja mä koin, että no niin,
tässä on nyt se Jumalan ilmoitus. Nyt mä voin ottaa ruokavalion pois, mä voin alkaa syödä kaikkea. Ja mä aloin syömään sitten kaikkea sille vähän varovasti, vaikka vatsa ensin vähän protestoi ja mä ihmettelin vähän, että no missä nyt mennään. Mutta mä ajattelin, että mulla ei ole paljon menetettävää, mutta mä voin voittaa paljon, jos mä nyt tässä saan sen terveyden. Ja mä jatkoin vaan sitkeästi ja sehän on sillä tavalla, että sen parantumisen voi todeta sitten vasta 2-3 kuukauden päästä, kun on jättänyt ruokavalion pois, niin sitten ne keliakien vasta-aineet näkyy veressä, verikokeessa. Ja parin kuukauden päästä mä sitten tein, mä nykyään saan apteekista semmoisen kotitestin, keliakiatestin, ja mä tein sen ja se näytti puhdasta. Jes, kiitos Herralle. Ja sitten mä menin vielä muutama viikko eteenpäin, tein vielä uudestaan sen kotitestin ja sekin oli puhdas. Ja sitten mä pyysin, että terveyskeskuksessa tehdään vielä sinne oikea testi, ja sekin oli puhdas. Ja sitten mä uskalsin julkaista sen, että joo, Herran parantaminen, ja siitä asti mä olen ollut terve. Siitä on nyt aikaa pari vuotta, kun se nyt osaa. Vähän toista. Niin. Että mä oon tosi kiitollinen Herralle. Ja mä haluan rohkaista teille niin vastaanottamaan parantumista Herralta. Sekä sisäistä sielun parantumista että fyysistä. Hän haluaa parantaa. Kun Jeesus ristillä kantoi ne meidän sairaudet myös, ei hän tehnyt sitä vaan silleen, että se jää se parantumisen lahja niin kuin sinne jonnekin hyllyyn. Siellä se on, ei hyödytä mitään. Vähän niin kuin lääkkeen jättäisi tuosta tatteellista ja jätät hyllyyn, että käytä, niin eipä se hyödytä. Meidän täytyy ottaa se vastaan, se parantuminen. Jeesus on tarkoittanut sen meidän hyödyksi. Että se tulee meidän hyödyksi ja parantumiseksi. Koska hän haluaa tehdä meille niitä ihania asioita, mitä hän on meille varannut. Olkaa siunattu.